Hei, minä olen Eeva ja tämä on erikoisvideo suomalaisille asiakkaillemme. Tämä on VAP AX, kuistis ja hiljainen vartija, joka tuo luotettavan ja nopean Wi-Fi 6 mökillesi tai muuhun kiinteistöösi. Legendaarinen VAP-muotoilu on täysin seenkestävä, joten laitteita voi käyttää yhtä hyvin sisällä kuin ulkonakin. Sitten on testattu ympäri maailman erilaisissa ilmastoissa. Muotoiluinsinöörimme ovat aikanaan tehneet erinomaista työtä, sillä pidetty muoto säilyy myös tässä yhdessä laitteessa. Mitä tulee tekniikan? Tässä kompaktissa yhteyspisteessä on kaikki, mitä tarvitset nopeasta VPN-yhteydestä nauttimiseen ilman katkoksia puutarhassa, terassilla tai olohuoneessa. Tehokas kaksiytiminen ARM-CPU ja Router OS V7 pitävät yhteydestäsi hyvää huolta. Täysi yhteensopivuus uuden Capsman-järjestelmämme kanssa löytyy tästäkin AX-laitteesta. Sen avulla voit hallita kaikkia laitteitasi keskitettysti muutamalla napsautuksella. Valinnan vapautta tuo käytettävissä olevat 2 gigabit Ethernet-porttia, joista toisessa on PoE-tulo virran syöttöä varten ja voit silti käyttää myös vakiomallista DC-liitintä. Tärkein lisäys laitteessa on Wi-Fi 6, jos olet kaltaiseni vaeltajaluona, joka ei pysy aloillaan etäpalvereiden aikana, 2-taajuuksinen Wi-Fi 6 radio on tukenasi. Sen parannettu, saumaton nopean siirtymän roaming auttaa suurissa kiinteistöissä, kun on tarpeen vaihtaa useiden yhteyspisteiden välille. Wi-Fi 6 tarjoaa muitakin hyötyjä, kuten tiedätkin, jos olet seurannut tätä kanavaa intohimoisesti. Nopeus ja suoritusteho ovat yksinkertaisesti parempia VAP AX:ssä. Siirryttäessä Wi-Fi 6 2,4 GHz taajuudella lisäys voi olla jopa 90%. Häiriöitä on vähemmän, responsiivisuutta ja signaalitehoa enemmän. Wi-Fi 6 myös varmistaa, että kaikki laitteet ja päätteet jakavat verkon tasapuolisesti, eikä kukaan tuki koko kaistaa. Ellet sitten tee lisämäärityksiä, joilla voit jakaa liikenteen halusi mukaan. Wi-Fi 6 on myös huomattavasti edeltäjien energiatehokkaampi ja turvallisempi. WPA3-salaus ja hallintakehyksen suojaus estävät kaikenlaiset hyökkäykset, kuten väsytyshyökkäykset ja todennuksen purkamishyökkäykset. Palataan kuitenkin itse VAP AX:n esittelyyn. Saat nopean ja luotettavan langattoman internetin puutarhaan, vierastaloon, saunaan, mihin vain ilkivalta suojattuna. Ilkivallan tekijät eivät edes huomaa VAPia. Se on hyvin maastoutuva ja sen voi kiinnittää ulkoseiniin ja ulkokatoihin kotelon sisäpuolelta. Alassan voi kiinnittää myös erityisellä suojaruuvilla. Kotelon takapuolen aukosta voit viedä Ethernet-kaapelin suoraan yksikön takaseinän läpi. Näin VAP pysyy tiukasti paikallaan, paitsi jos joku yrittää viedä koko talon sen mukana. Olen itse nähnyt aiempia malleja julkisissa tiloissa, joissa käy paljon ihmisiä ja joissa ilkivallan tekoja todennäköisemmin tapahtuu, kuten linja-autoasemilla. VAP selviää näissäkin paikoissa ongelmitta. Se ei yksinkertaisesti vedä puoleensa asiatonta huomiota. Nukuisten näyttävien reititinten ja lukkomattomien antennien, näyttöjen ja valojen maailmassa tämä on harvinainen etu. Pelkistyneen tyylikäs on käytännöllinen muotoilu tekee VAPista ajattoman. Mukana tulee Wi-Fi 6, hae omasi. I'ma do my stuff.